Sea of Thieves, Pirate's Life, Tall Tale, numero yksi, Raatukaisen seikkailut, saa kaksi. Erittäin selkeä alku, eikös joukossa? No niin, tällaisen markkakasan luokse päädyttiin. Oliko näin, että tuonne jatkuu, eikä tälle mukaan saa tehdä mitään jekkuja? Ei väkisi. Aina nämä kaikki leikkisimmät merirosvo-sävellykset toimii meikänä parhaiten. Vähän haiskahtaa jo semmonen Jack Sparrown omituinen kävelytyyli. Ha! Ai, mulla ei elää ota sitä, kun... Mulla on näköjään tommonen. Ja fiilimän näköinen systeemi tuo. Perhaps he knows too much. He's seen the cursed treasure. You know where it be in. Now proceed at your own risk. These be the last friendly words you'll hear. You may not survive to pass this way again. Dead men tell no tale. Oho. Niin se lähtee liikkumaan. Ah, ei vaan, no sitähän minäkin. Sitähän minäkin. Ho. Nyt kokeillaan kyllä. Karmela munkilla. Well, hello. Awesome. Make your faith through Dead Man's Grotto and reach the first checkpoint during the Tall Tales systems. Tall Tale checkpoint saved to your quest inventory. Commendation unlocked. Strange Shores. Deed complete. Make your way through the... No kylläpäs sieltä nyt tulee taas kaiken näköistä. Kyllä nyt työntää kaiken näköistä, erinäköistä ja eri fiiliksellä varustettua musiikki-efektiä tuolta. Sound effects, little musical pieces. Hei! No niin! Vähän piti ihmetellä, että se oli ratkaisu tähän oveen. La la la. Ai että täällä on kyllä. Täälläkin on taas. Tunnelma on kohdalla. Synkkää yet somehow beautiful. Mutta mitään. Ihan turha edes yrittää mitään luuttihommia. Tää on ilmeisesti pointti vaan. Jatka vaan. Ahoy down there! Ye paid the warnings no heed, and set foot in sailor's grave while ye still draw breath at the risk of marooning yourself here for all eternity. Now that be what I call true pirate courage. Not like the scurvy sea devils who stole me plunder and jailed me up here. Me own crew, a bunch of treacherous curs. Ah, but this be no way to hold a conversation. Climb up here and lower me cage. I'll make it worth your while. Well, it's a start, sure enough. But ye've barely begun. I'm strung up by this old ship beside me cave. Onks tossa niinku se joku... But ye'll never board her from the ground. Hold your course and see if you can't make it over to her from where you are now. I'll wait.
Tuohan lähettiin jonnekin aivan... Oho! Tämä ei ole kyllä oikein mestä. Mikä mestä tämä on? Oho! Olisiko mun pitänyt päästä... Oh shit! Läännyttyssähän kävi ihan hyvin. Mitä sä näytät mulle? Laivan hylyn päästä roikkuu joku hässäkki. Descend the ranks by Kurt's captain. I wanted a pirate lair and how to charge a whole pirate town. More ships and sailors keep smashing into the rocks, bringing our arrivals and supplies. It's that Whittle's lighthouse keeper's fault for letting the flame go out so often, but I let the pirates stay just so long as they join me ever-growing crew. Join... Sorry. Ei kun niin, niin se vaan, niin ne puhuu ne meritoskut. I heard one ungrateful cur call this sound a sailor's grave, but I say that's a fine name. Why should we return to the land or the living and risk losing my plunder? Hiljaa nyt, kun metsi lukee täällä Storytimesia. The greedy first mate wants to move the whole hole into Dead Man's Grotto to keep it safe, but I'm not letting so much as a coin out of me sight. Out of me sight! So long as we remain, the treasure will be ours and ours alone. And if those scurvy dogs don't want their share, so be it. I'll take the whole heap for myself. Asia kunnossa. Kylläpä se on työlästä tuo lukeminen, kun jättää setkeen. Höpötellä. Muuta kuin baby talkia. Siinä ei tarvii ihan näin montaa tavua putkeen sanoa. No niin. You'll do me no good down there. Älä nyt, kun mulla on tänä systeemi tuli. Sen täällä nyt vaan vitsi, kun on mystinen mestä. Ja jumaan speederoet on edelleen kuuma tässä meidän raatukaisin luolassa. Nauhoitushetkellä suhteellisen kuvat helteet ympäri Suomea on käynnissä, niin myös täällä. Unless you've learned to fly, you'll need to find some way up to me cage. Joutais nyt tää homma. Ahistaa tommoset lyhdyt, mitä löytyy sieltä sun täältä. Lö. No. Mistä sinne pääsee? Mistä sinne pääsee? Vai oliko se ihan oikea mesta, mistä äsken tiputtiin? Se on ihan varmaan tullaan tuo toista kautta. Toivotanpa huuatko siihen tänne veden alle asti. Todennäköisesti huudat. Sen verran. Joo joo. Mutta mähän just muistin, että mä näin siellä yhdessä huoneessa äsken sen pulihomman myös, mitä mä en koskaan vetänyt. Ei ahista yhtään, että se meni nyt ohi. Ei mulla ole nyt aikaa kuunnella sua, kun mä oon aivan täällä niin kuin in the middle of systems. Okei. Okay. He needed to unlock. Surprise, surprise. Entäs mä vaan vedän itteni tosi pieneksi.
meen tosta. Mä en näköjään osaa enää edes kyykistä. But ye mustn't give up. Ye see, I happens to know of a way to call the ferryman back to these shores. That's the way. Arr, he can taste me sweet, sweet freedom. Mitäs mehuja pojilla siellä on? Jemmassa. Ha? Pitääkö tulla takaisin kippäin? Daddy! Voi olla, että pitää käydä vielä tuolla. Katso se. Hetkinen. How does this work? Well, ye took your sweet time. But here we are. Now, ye just need to lower me cage. Very, very gently. Ye understand? Wait, what are you playing at? I won't say a word till I'm out of this cursed cage. Arvasin, että noin käy, kun haluaisin päästä sieltä kanssa ylemmälle tasolle, että voin tiputtaa sen tippumatta itse alas. No tässähän tämä osa 2 meneekin aivan mainiosti. Ja nyt kun vielä joudutaan käymään tuossa, mistä mä päädyin sinne äskeisemmästä? Niin mä tipuin tuonne alas. Mihinkä mä tipuin äsken? Niin se oli vaan toi. Sori, mä käyn nyt siinä. Kun mua ahistaa se tämä. And then... no niin. You're not afraid of heights, I hope. You've a fair climb to reach me, cave. Eihän se nyt tarkoittanut vaan tota... Ei täällä montaa laivan... Keulaa kyllä ole. Soutu vene, että se tarjosi siihen myös. Vittu, kun täällä on monta mystistä ja mielenkiintoista mestä. Oho. Miksi täällä on näin paljon kaikkea tämmöstä ihanaa putsle-hässäkkää? Ei nyt, ei pysty. Mikä on sen virka, että mä nostan sut ylös sieltä? Se fucking aarekki kummittelee meikään. Siinä roikku tuo siinä keulassa. Ja mistä suunnasta sitä katsottiin? Kumpa olisi valokuvaa muisti, mutta on kahden lapsen isän erittäin nopeasti surkastuvaa muisti. Itse, että olisi ollut hieno, kun se olisi vaan niin kuin poks, kolahtanut siihen. Lähmittäjä annahan olla. Käy vähän vielä
vilikasemassa tuosta noin ottaen. Sitten tarvitaan aina tommonen, että varmasti nähdään. Oho. Tuo on niinku tosaa. Onks tuo soutuvene, mikä on tuon kyltin alla tuossa? Siinä menee kaksi tuommoista tietä, se on niitten risteyskohdassa. Kaksi tällaista. Puuhässäkkä. Yes. Four Dookies just discovered. Kuinkahan paljon löin äsken sivuun? Näkyykö se jossain? Johonkin minä ne madot otin ylös. No mihinkäs minä tämän nyt sitten laitan? Siinähän oli siinä kirjassa vähän systeemi. Mehän tätä nyt vaan saa auki. Four Dookies key needed to unlock. No missä se avain nyt sitten on? Fuck me, kun minä en oo yhtään nyt niin skarpisti mukana tässä hommassa kuin pitäisi olla. Anteeks! Where is your fucking key, man? Lighthouse keeper's fault. Ei mitään apua. Muuta kuin, että se haluaisi sen viedä sinne. Mä kannan tätä mukaan mistä. Pekli. Mikä niinku pikkupoika lelukaupassa. Pääsen siihen ajatusmalliin erittäin nopeasti käsiksi, koska pieni poika löytyy meidän perheestä, joka vastikään lelukaupassa kävi. Ai vitsi. Ehkä tuo. Pitäisikö mennä tonne? Ei vitsi, mä haluan kyllä ton. Toi ois kyllä siisti. Toi ois kyllä ehkä vielä hienompi. Tai jos mä otankin tän. Mutta jos mä otan tän, niin sit mua oikeesti harmittaa tosi paljon, kun mä oon ottanut sitä toista. Minä kuljetan tää arkkua nyt mukana. Ja minä oletan, että... Onko se nyt mulla mukana sitä? Tämä näyttää semmoiselle mestalle, mihin me tullaan vielä takaisin. Äjätään sen tän. Ja kiroilen sitten, kun ei ole mitään avainta vieläkään millä avaamista. Joko nyt? Lantern. Huh? What was that sound? Climb the ship wrecks and get the first captain down. Ja nyt sillä on varmaan se avain ja arkku on tuolla. Me head. It's killing me. Lähes täälläkin maaltuneen. Mitä sulla on siellä? Anna tänne se nyt heti. Täällä on aivan liikaa kai... Uiii... Noni. Otetaan se mukaan. Ja sitten... Pääsenkö mä täältä hyppäämään? No mut tarvin. Eko siitä pääsee?
Captain Bones special recipe. Captain Bones special recipe discovered. Okei. Okay. Elä! Tee sitä, mitä just ajattelin, että elä missään nimessä tee. Eli pus sinne fucking alas. Eikö siitä puuttu kovin kauas? Huhhuh, rupee hikiä valumaan, kun on niin kuumat. Aikaakin mennyt aivan helvetisti, mutta ei tässä tosiaan minkään jäniksen selässä olla, että vähän selvitellään. Pienköisiä asioita. Mitä tällä voi tehdä? Kippistä vaan sinne itse kullekin säädylle. Muistakaahan nesteytys näin kuumalla kelillä. Note to self. Hitto, mulla on näitä systeemeitä nyt niin paljon, että ei niinku mitään järkeä. Olkoon siellä sitten. Minä menen nyt tänne. It's not exactly a dignified reunion, but I do welcome being back on the ground. Where's the fucking key? I hope the fall might bust open these here bars. But it seems I'll be needing another favor from you. If ye can hunt down me mutinous crew and find the key to me cage, well, once I'm free, we might just be able to strike a bargain. Me crew wouldn't let the key out of their sight. They probably took it along to celebrate their treachery. The roaches! Find the tavern, and you'll find me freedom. What is this place? Yes. Off the edge map. Laitan näyttöä, nyt ei pysty. Nyt ei pysty. Otan itselleni talteen, niin voi sitten omasta tallenteestani käydä lukemassa. Linger not, for there's a key to find. Petty Rose special recipe. Ui, se tulis tänne. Paksi tulis tänne. Oh, mutta ihanaa, että käy pikkuhiljaa selville, että mikä mihinkä. Aha, siinä oli sellainen. Näin se homma eteen. Älä huuda nyt mulle, kun täältä nyt. That's the way. I've been fearful that the lock might have rusted after all this time. Being that I'm unable to provide my own means of locomotion, you'll have to carry me and make sure your hands are clean. I don't want fingerprints all over me skull. No, no. Sweet freedom! Ah, it feels good to see in more than one direction. All these years I've spent wondering what happened to me town and me treasure. Now, we've a long journey ahead, and I've yet to find me sea legs. So you get some of the walking, and I'll take care of the talking. Itse, että tulee kai. Hässäkkää aika paljon. Sorry. First me crew mutinies. Now you're standing me here. Bah! Akko. Mitä nyt tapahtuu? Commendation unlocked. Born full thirst. Sehän meni. Tähän meni just, eikä melkein niin kuin piti. Vitsi. Ei muuten mitään ruokaa. Eiköhän me tehdä silleen, että cliffhangerin ystäviä kun olemme, liitetään pää seuraavassa osassa ja katsotaan what the fuck happens then. I cannot wait. Watch your step here.
There's something unpleasant underfoot. Mä sanoisin, että mikä kädessä on jotain aika epämiellyttävää tällä hetkellä, mutta sellaista on merirosvoaminen välillä. Hei, come on, jatketaan osassa 3. Toivottavasti ennemmin kuin myöhemmin. Come on. Arvatkaa mitä? Unohdin just, että mistä lopetetaan nauhoittaminen. Kokeillaan uudestaan.